Kerro päivän epistola. Torstai aamu. Meillä on varmaan jotain 7. Aamupala on syöty. 7. No paljon. No se voi olla 7. Niin. Pari rautua on nostettu tuosta avannosta jo. Siellä se on. Toisella puolella on vähän pieni. Nyt sitten lähdetään tuohon ulospilikille ja samalla pakataan vähän tuota vehkeä, niin lähdetään tuonne salaisille kalaan. Onko taas? No, varma. Onko varma saali? Varma kalaan. No, siellä ei kyllä kokeilla, kun se tunti 2 maks ja tullaan takaisin, jos ei syö. Mut semmonen joo. Kyllä tänään on niinku kalapäivä. Onko? Keli on mukava. Mennyt pilveen. Vähän, kun ei oo pakkasta sitten, niin oikein semmonen niinku hyvä keli. Ei tuule vielä. Huomenna on kamala keli. Tänään syö. Tänään niinku kokee. Pitäisikö mennä sinne Soppelaan erikoisjärvelle takaisin? Jos siellä tänään syö. Varmasti. Eikö mennä? Mennään sen rinteen yli. Niin. Otetaan vähän isompi kiinni. Kaikki kamat mukaan. Joo, nyt minä puen ja Puehko? Tämähän ei lapsille voi näyttää muutenkaan. Vahva fiilis. Kerro! Missä päin leiri? Älä näytä sinne. Salainen. Ei siis niin. Koukko luru! Hei! Hei! Hei hei! Sulla on naama vähän ottanut aurinko. Näytä tänne. Näytä. Ei ole mitään sitä. Se heijastuu varmaan tuo oranssi tuosta sinun hartiosta. Takista, niin. Mikä plääni? Katsotaanpa kuvasta. Katsotaan ilmakuvasta, että mihin mennään tällä Metajärvelle. Onko tämä Metajärvi? Joo. Mitä tätä? Ihan hyvin. Ei olla vielä löydetty, mutta nyt katsotaan, että missä. Niin, niin. Onko varma tipsi? No. Keltä saat? Kohta on. Keltä saat? Ite kohta, ite päättää. Onko helppo homma? Poteroako nää kaivat? Niin, eikö sen verran isoja kaloja, että pitää tehdä semmonen miehen kokoinen reikä. Pöydässä. Lähdetään grilli päälle ja jätetään suolassa marinoitua rautua. Suolamarinoita. Rautua tuonne savupussiin ja työnnetään sitten grilliin ja katsotaan mitä sitä. No semmoista perusruokaa, mättöä, no. Savurautua. Montako? Eiköhän täällä ainakin 10. Ainakin. Ainakin. Osaa sanoa, en lasku, mutta... Mitä nuo on tuossa? Ne on sitten kilerautu ja paistetaan pois. Ja pannu. Ja se on jatko. Niin just. Niin onko se on? Niin puolimetrinen pussi ei mahu nekään. Joo. Niin puolimetrisesti joudutaan paistaa pannu. Niin. Onneksi on iso pannu. Niin. Miten salaatti? Ei oo nyt. Eikö? Ei. Mä
muuten syöty niin terveellisesti. Joo. Tuleeko kala? Ei tuu. Ei. Ne hävisi nyt johon keliukkuun. Nyt se pitäis syy. No niin, se pitää. Ei syy. Soppelan tipsit ei pidä paikkansa. Ei niihin ollut. Ei. Mihin huomenna mennä? Tietovesi. Salaisille kalaa. Kuinka isoi? Oota, minä menen taas vähän kauan. Ihan turha sanoa, ihan näin tämmöset. No niin, se mahtuukaan, pitää tulla vähän lähemmästä näin. Sen. Senttisiä tyttöjä. Semmonen puuttuu semmonen vaukala. Niin. Kyllä on tullut kyllä kalaa, mutta semmonen vaukala. Onkari. Suoraan teliini. Pistä kioski kiinni. Tilattu drinkki on valmis. Metri jäällä on tuolla liikkipomppi. Poika näkyy yksi pomppi. Hei nyt! Iso kala tuli ja otti sen. Kuinka iso? No täs näet. Ei mä oon kamera. Ei mä. Tää mennä kauemmin. Niin sää on vanha tuota rytilahtelainen sanonta. Niin, ja lappilaiset niin puhuu täällä ruotsin lapissa. Niinkö? Miten ne puhuu? Miten ne sen sanoo ruotsiksi? Nää pirken är i vatten, du kan få fisk. Niinkö ne sanoo? Jaa. No niin, annappa päivän raportti. Torstai. Onko? Kai. Ei oo. Oo. Torstai. Maanantaina tultiin. Niin, mutta torstai. Keskiviikko tosiaan käytiin kalapaikoilla. Oliko vaan? Saatiin yhtään kalakkupäin. No ei. Saatiinko muuta? Saatiin, meni tää pikkurautuja joitakin. Mutta tänään mentiin tuohon syvään päälle kalalle. Niin... No, se kun tempovaa kalaa. Varmaan parikymmentä rautua tuli. Joka toisin minä päästiin ja joka toisin minä otin. Ja... Miten tuo yläpuolinen jää? Siellä, oli... Siellä on kääpiöitynyt. Oota, me otan lähemmäs tuolle. Kääpiöitynyt se kalapopulaatio, että se pitäisi kalastaa vähän niin kuin niitä pieniä pois. Mutta huomiseksi on viritetty semmoset vehket, uusi liitsi, vähän väriä. Ja sitten McLeanin mätimorri, millä Jukkis veti illalla. Semmoseen aikaan, missä ei niinku pitäis enää kalaa tulla, ei, niin se niinku niin. Kalat hyppii suorastaan. Näytäpäs. Täällä se on kato telineessä. On herranen aika. Onko hien? Siihen kolme toukkaa. Tuohon ei tarvii toukkia, kun sitä tulee niin hyvin. Tää kolme toukkaa. Aamusyönti tässä ja sitten lähdetään tuonne 40 kilometrin päähän. Lähetään, tietenkin lähetään. No mutta tosta koivikon poikki. Joo. Rekin perässä. Onko mukana? En ole mukana. Ja täällä kyllä. On nauttia, en minä halua kärsiä. Ehkä niin kuin kannattaisi, että tällä järvellä, jos halutaan, niin kuin, että pitää jotakin muuttaa. Mennään muualle. Mihin? Tuonne ihan, vaikka ihan keskelle. Ja 5 metrin syvyyteen tuo minun liitsi ja sinun mätimorri. Isoja. Onko varma? Eilen katoin, niin se menee ihan karmeaksi. Ei varmaan lähetä seikkailemaan. Eikö lähetäkään? Minä olen niin nähnyt nämä hyvät paikat, tietopaikat. Kun tästä tulee, niin sitten lähdetään tietopaikkaan ja nyt päivä siellä. No, mutta mitä jos laitetaan arkkipakettia ja siirretään koko leiri sinne? Ainakin kun Soppela ei olekaan mukana, niin emme tarvitsekaan siirtää leiriä. Ei siirtää. Eikö siirtää? Tämä on hyvä paikka. Onko?
on ollut parha. Joo, nyt sulla ei mitään Rytilahteen terveisiä. Niin jo, hei hei.